tuohon. Nyt, joo, pankaa käyntiin, koska se tulee nyt helvetin nopeasti sieltä. Niin, 200 metrin alkuerät täällä ovat juuri käydyt ja niissä pärjäsi tässä kolmannessa erittäin hyvin Namibian Frankie Fredericks, joka tuolta näyttääkin olevan tulossa. Minäpä toimittajan muodossa kysäisin häneltä muutaman kysymyksen. Hello Frankie and good luck. It was very nice run. Where are you from? I'm from Finland. Where's that now? That's in Lapland. How many people live there? 5 million people live in so? Finland. Yes. Oh wow, news for me. News for me. Yes. Yeah. Do you think this track is too hard for you? It's not too hard at all, man. You know, I think it's brilliant. I think it's the best track I've so far won. And you know, so it's brilliant. I love it. Excellent track. Kun minä tässä toimittajan muodossa kysäisin Frankin ystävältäni, että onko tuo rata hänelle hieman liian rankka, niin hän sanoi, että ei se missään tapauksessa ole liian rankka. Hänhän on juossut jo kovinkin paljon ja minä olen asunut Lontoossa. You know, I've been living in London. Is that so? Yes. Brilliant place, man, isn't it? It's so many things to see in London, yeah. Yeah. Oh, you've been to Harbridge? Yeah. Do you think you're gonna win? Definitely. I'm always gonna win. I'm the best. Always gonna be the best. Everyone knows that here, man. When I won the Olympics, I'm always gonna be the best, you know what I mean? You know, I'm so fast, no one can speed up to me, man. Because I'm the speedest, I'm the fastest, always gonna be the fastest, you know, I'm so bad, you know. Everyone knows I'm bad, I'm so fast, you know. Brilliant, I love it. You know, it's just when I run, I love to run, you know. So, kun kysyin tuossa Frankilta, että aikooko hän voittaa tämän, niin hän alkoi puhua siitä asiasta jotakin ja ilmeisesti kyllä näin hän aikoo voittaa. Who do you regard is your worst competitor? Carl Lewis, man. He's the worst, man. I'm better than him. I'm always gonna be better than him. He knows that, you know. I'm so bad. Everyone knows I'm bad, you know. Because, you know, I'm Frankie, you know. Okay, Frankie's always gonna be the fastest, Frank, you know. Yeah. That's it, man. Okay. Thank you and good luck and congratulations. Thanks a lot, man. You. Thanks a lot, man. Thanks. Yes. Okay, see you later. Kun tuossa kysäisin Frankilta, että ketä hän pitää pahimpana kilpailijana, niin hän sanoi tietysti, että Kalle Lewishan se on. Ja hän sanoi, että hän tietää olevansa paha ja oikein paha. Ja pahahan hän ilmeisesti onkin. Ja nyt me siirrymme takaisin sinne studioon Juhalle. Ja kiitoksia Kari sinulle sinne helteiselle Barcelonan olympiastadionille. Ja kuten me kaikki penkkiurheilun ystävät ja miksei myöskin huippuurheilun saatoimme nähdä, oli siinä toimittajamme haastattelupihdeissä hyvin jämerissä sellaisissa itse pikamatkojen kunkku, voitaisiin näin suomalaiselta kannalta sanoa, Frankie Fredericks. Hän on ehdottomasti sellainen meidän suomalaisten ikioma kummipoika, hänhän on Vierumäet läpikäynyt kova treenari ja näin ollen hän varmaankin meitä kaikkia suomalaisia kiinnostaa ja hänen menestymisensä. Ja kuten huomasitte, hän tuli kuvaan oikealta päin ja haastattelija kääntyi häntä vastaan, siis itsestään vasemmalle päin. Ja mikrofonilla lähestyen häntä saatoimme mikrofonin välityksellä aistia nuo tunnelmat, jotka tuolla helteisellä, auringonpaahteisella, miellyttävällä, ihanan helteisellä, melkeinpä beachinomaisella stadionilla 25 sien olympialaisten kunniaksi saatoimme havaita.